omaperäinen ja tota, bändin tausta yhtyeenä. Meitä on jousisoittajia ja sitten on... Terve! Tänään taas tähän tämmönen idea. Mä ajattelin pikkasen tähän semmosia joulukalenterivideoita, mitkä liittyy jotenkin jouluun. Tänään mulla on tämmönen mielenkiintoinen kostuumi. Ja ajatuksena siis tässä videon aikana niin tulee semmonen musiikkivideo, minkä mä tota äsken väänsin ja teen tämmösen alkupuheen ja sitten biisi loppuu, niin video loppuu, että joku 3 minuuttia höpötellään tässä, että mä teen semmosia 8 minuutin videoita sen takia, että niissä pitää olla sen verran pituutta, että sitten videoihin tulee kaikki nuo mainoksetkin. Mutta joo, mulla on huomenna keikka tulossa tuolla musiikkiopistolla. Soitetaan semmoisen Tinos-bändin tausta yhtyeenä. Meitä on jousisoittajia ja sitten on vaskisoittimia, lyömäsoittimia ja puhalinsoittimia. Ja harppu ja tämmösiä. Sitten siellä on se Tinos, tämmönen rockibändi, soittaa siellä ja laulaa joululauluja. Joo. En ajatellut pipareita mennä tekemään, mutta hieno joulukoriste. Omaperäinen ja tota, voi olla, että en ihan joka päivä tee mitään joulukalenterivideoita, mutta mä yritän tehdä mahdollisimman usein. Ja sitten, jos ei, niin tuota, sitten höpötän jostain muusta. Pyrin tekemään joka päivä silleen, että voisi mahdollisesti olla ehkä sitten myös jotain pientä. Ei tarvi olla mitään pitkiä videoita. Tuo musiikkivideo tekeminen, niin se on semmoista, mitä varmaan nyt tässä seuraavan 7 päivän aikana tulee tehtyä, kun mä ostin semmoisen applikaation, mikä on 7 päivää koeaikaa, ja sitten tuota sen jälkeen se on sitten maksullista. Mutta niin, tänään tämmönen tonttuluukki ja meininki, että ei niin vakavaa. Ja tuossa biisi alkaa kohta tosiaan semmonen kuin acapella app, niin sillä pystyy tehdä tuommoisia videoita, mitä kohta näette. Hyvää joulukuuta kaikille ja joulun odotusta, ja nyt on ensimmäinen päivä, niin tuota, nauttikaa videosta ja nähdään seuraavassa videossa sitten. Nonni, moikka! Thank you.
Thank you.